juhlittiin usein ja pitkään. Osa tienasi yli 1 000 000. Juotiin sen koko paikan kristallit loppuun. Mitä helvettiä, sillä on joku mäkkiäteriä. Sitä vähän meni tälleesti näin. Mut sit kun se ei halunnut laskea, niin se ei halunnut laskea. Koko olympiareissu oli kyllä mieleenpainuva niin kuin heti alusta lähtien. Mä muistan, että mulla oli businessluokas paikka, mä olin ihan fiiliksissä. Ja sit joku, olisiko ollut Markku Koski tai joku, niin sit joutui ekonomiluokkaan. Ja se oli ihan superkateellinen. Ja totta kai teet sä kun silleen, että miksi toi pääsi ja mä en päässyt. Me mentiin sinne vähän ennen avajaisia jo sinne Salt Lake Cityin. Se olympiakylä oli sellainen yliopistoalueella, niin olihan sekin tosi ihmeellistä, että siellä niinku sait magneetin limukoneesta ja sitten siellä oli just kaikki leffateattereet, kahviloit, sitten tämä ruoka-alue, missä oli tietysti tämä kuuluisa mäkki, ja kun on 19 ja sitten on ilmainen mäkki, niin mikä sen parempaa. Mä söin 44 hampurilaista sen aikana, ne ei ollut Big Mackejä kaikki, että oli just juustoja ja jotain, mutta siis ylipäätänsä hampurilaisia, niin saattoi olla, että mä söin 3 kertaa päivässä mäkissä. Sitten jonain päivänä siellä oli myös päiviä, että ei, niin kuin, ei meillä ollut treenejä tai jotain, niin sitten oli vähän tylsiä päiviä. Niin. Se oli sellainen kahvila, niin me pelattiin Aliasta siellä. Ei kun Scrabbleet, mutta englanniksi, koska siinä oli Natasha Zurek oli ainakin Kanadasta ja joku muu, joku ruotsalainen taisi olla. Ja, niin pelattiin sitä ja sitten mä muistan, kun toi Coolio tuli sieltä, niin tuli sieltä selän takaa, kun sillä oli keikka siellä, niin se tuli siihen olympiakylän kahvilaan ja tuli sanoa sillä, niin kuin, että what's up Sweden? Se oli mun vuoro ja se auttoi mulle jostain sanasta, mistä mä en ollut ikinä kuullutkaan englanniksi. Kaikki oli silleen, mikä sana toi on. Sitten jos se sanoi, että se on kuulija sanoi, että se on joku oikea sana, niin kyllä se hyväksyttiin. Ja sitten mä sain siitä hyvät pisteet, sen mä muistan. Niin me tehtiin siis tollaista siellä. Sitten me Markun kanssa, että hei, tuossa on näköjään niin kuin ilmainen parturi. Että käydään kattoo. Sitten siellä ei ollut jono ollenkaan. Varsinkin kun on tylsää, niin sitten mä haluan aina keksiä jotain ja repästä. Eihän ne paikalliset osannut tota, tiennyt, että miten sellainen leikataan, että, niin kuin, että mohawk. What is mohawk? Kävin kysyä ne olympialaisten avajaisia, Suomen olympiajohtajalta, että saanko mä laittaa irokeesin siihen näin, niin se oli ihan fiiliksi. Joo, vähän se olisi hauska juttu. Niin sit mä en kertonut niille maajoukkojen valmentajille, sit kun avajaiset tuli. Et laitoin siellä vessassa niin kuin lakkaa siihen, siihen menee aika paljon lakkaa, niin laitoin sitä niin siinä, niin oli silloin, että et sä voi tolleen tehdä. Sitten ne lopuksi sanoi, että sun pitäisi edes sitä paitsi kysyä maajohtajalta. Sitten mä sanoin, että mä oon jo kysynyt. Se ei ollut ekaa kertaa, milloin Heikillä oli keesi. Sillä oli ollut aikaisemminkin se ja mä olin nähnyt niitä. Ja se soitti ennen pari päivää ennen kisaa ja sanoi, että hei vitsi, että mä läpän leikkasin keesi itselleni. Että kai mä nyt vedän sit se päässä. Edellisen kesänä menin Norjaan. Mä olin silloin niin kuin valmentajana siellä. Niin leikattiin silloin irokeesi mulle. Hyppäsin paipi yli siellä, mä muistan farkkurotsi auki, tiedäks silleen, että oli vähän sellainen rockistara tyyli, vaikka ei todellakaan ollut mikään rockistara, mutta tiedäks siis sellainen, että se oli vaan se tyyli siellä. Lumilautailu A ja Ö, että miksi mä tykkään lumilautailusta on just se, että musiikki määrää paljon, miltä sä näytät, tiedäks se tyyli, sä matkit vähän muita, mutta sä teet siitä sen oman tyyli ja sit sä tuot sillä vaan sitä omaa juttua niin kuin esille. Mutta en mä lähtisi kilpailuun, jos mä en tiedä, että mä en voi voittaa sitä. Mä vihasin sitä, kun siellä oli, kun mulla oli se irokeesi. Jos mä laskin siihen paipin yläpuolelle, niin sielläkin oli kuitenkin kamerat, niin semmoinen kamerat oli koko ajan naamassa. Että ennen ekaa laskua finaaleissa, niin mä olin mun Oakleyn teammanagerin takin sisällä periaatteessa melkein tiedäks, sille niin kuin piilos sille, kun mä olin sanonut, että mä en oikeasti jaksa nyt, että noi on tossa noi. Että niin kuin, että ne ei anna mun edes keskittyä tähän laskuun. Niin tokan laskulla mä jäin siihen menee hissi ylös. Siellä on vartija, niin mä jäin sinne. Mä olin viimeinen laskija. Niin mä odotin siellä ja poltin röökiä sen kanssa niin pitkään, kunnes on mun vuoro. Sitten mä vaan laskin sinne ja mä periaatteessa laskin suoraan siihen lähtöportille ja sitten suoraan siihen niin kuin, sille puolelle, minne kukaan ei voi enää tulla, tiedäksä, silleen niin kuin höpöttää mulle. Mut sit mulla meni niin hyvin se rani, että mä vedin isommin sen kuin treeneissä tai karsinnoissa. Ja mä pyllähdin siinä. Niin ensimmäinen asia kato itselle, koska mä tiesin, että se olisi ollut, mä olisin varmaan sillä voittanut olympiakultaa. Mä vaan nauroin täysin näin ja tein näin. Vaikka ei ollut 3 joukossa, niin sit kuitenkin se näkyvyys oli aika hurjaa. Että jenkit otti 3. voiton, niin siellä oli, oliko se New York Times vai mikä se oli, niin kannessa oli mun kuva. Sit yhtäkkiä olikin sellainen, että koko kansa ties sut.
kuoli kaikissa lehdissä, haastatteluissa, telkkariohjelmissa, kaikissa. Tuli kutsu juhliin vaikka, tai tiedätkö, meet kavereitten kanssa vaikka kauppaan, niin sitten tiedätkö, yhtäkkiä jotkut tuntemattomat tuleekin juttelemaan sulle, niin se oli niin kuin tosi outoa. Mun mielestä Heikki oli niin kuin yksi ensimmäisiä, jolla oli niin kuin mäkkiateria. Kaikki oli niin, että mitä helvettiä, sillä on joku mäkkiateria, että se on hirveä stara Suomessa. Siis Mäksettihän oli olympialaisten jälkeen tuli tällainen ateria, mihin kuului kaksi tuplajuustoa, limu ja ranskalaiset. Mulla oli sellainen fanikortti, mitä jaettiin, niin kuin, missä oli kuva ja sitten siellä toisella puolella jotain, ikä, paino, pituus, harrastukset, nimmari, joka ihan saakeli rumaa, mä muistan se vielä. Olen harjoitellut nimmari sen jälkeen. Se oli ehkä myös sitä rajaa rikkovaa toimintaa, että mistä hän puhui siellä oli se, että hän oli syönyt joka päivä hampurilaisia ruuaksi. Ja niin kuin ei huippu-urheilijoiden ollut totuttu puhuvan tuollaista. Se nousi niiden harvojen joukkoon, jotka oikeasti tunnistetaan kadulla lautalajien joukosta. Niitä ei ole montaa koko maailmassa. Et voi sanoa, että niin kuin Tony Hawk on sellainen, Sean White on jälkikäteen ollut sellainen, tai Kelly Slater surffauksesta. Musta oli jotenkin niin, kuin, niin upeeta, kun se laittaa sen irokeesin, koska se jotenkin se vaatii tietynlaista persoonaa, että se pystyisi niin kuin heittäytymään tollasen ja että uskallat vähän sille erottua. Musta tuntuu, että ihmiset niin kuin ajattelee itsestä niin kuin hiusta niin kuin tosi paljon enemmän kuin mitä se on merkinnyt, koska eihän se ole välttämättä vaan se irokeesi, vaan se on se, mitä sillä hetkellä Heikki on niin kuin edustanut ihmisille, koska jos kaikki on ollut vaan sitä samaa kauraa ja sitten Heikki on ollutkin se semmoinen niin kuin rohkeampi nuori, kuka on halunnut ilmaista itseään niin kuin tosi vahvasti, niin kyllä mä niin kuin sanoisin, että se on sitä enemmän kuin se irokeesi. Urheilijoillekin on luotu joku semmoinen ihme, niin kuin semmoinen boksi siitä, että minkä näköisiä ne on. Mutta enimmäkseen se herättää ihmisissä sellaista niin kuin ihastusta, koska se vaan tarkoittaa, että sä oot niin kuin tosi sinut itsesi kanssa, että sä uskallat olla silleen vähän erilainen ja oma itsesi. Irokeesin nimi, englanniksi Mohawk, juontaa Pohjois-Amerikan alkuperäiskansojen muodostamaan irokeesiryhmään, joka asui nykyisen New Yorkin osavaltion alueella. Kyseessä on väärin käsitys, sillä irokeeseihin kuulunut Mohawk-heimo ei käyttänyt niin sanottua irokeesikampausta. Irokeesin tyyli on Pavnee-sotureiden tukkamalli. Irokeesillä on pitkät perinteet Euroopassakin. 1970- ja 80-luvulla Lontoon punkkarit kasvattivat irokeesin kokoa ja näyttävyyttä ja toivat sen suuren yleisön tietoisuuteen. Yksi kuuluisimmista irokeeseista on taksikuskielokuvan Travis Bickelin itseleikkaama malli. Elokuvassa käytettiin tekokaljua ja irokeesi oli peruukki, sillä näyttelijä Robert De Niro ei voinut leikata hiuksiaan seuraavan roolinsa vuoksi. Irokeesiperuukki ja tekokalju ovat esillä museossa New Yorkissa. Olympialaisten jälkeen mun ura vasta alkoi. Siitä se niinku ponnahti. Se maailman korkea airi oli ensimmäinen, mutta sitten nuo olympialaiset ja irokeesi se toinen. 2001 oli toi Arctic Challenge. Mä siellä tein maailman korkeimman airin. Mä pääsin lehden kanteen esimerkiksi, mikä oli ihan kansikuva, mitä ihmettä. Se oli hyvä päivä muutenkin. Mä Sean Whitein kanssa taisteltiin siinä päivänä. Oltiin kumpankin sellaisia pieniä tyyppejä. Mä olin villikortti ja ruvettiin vetää sitten. Ja sitten Sean veti aika iso ilma. Ja sitten mä olin, no vitsi, kyllä mä haluan vetää isomman kuin Sean. Ja sitten veti aina toisen. Ja toinen veti aina vähän isomman. Ja sitten toinen käveli aina pari metriä ylemmäs ja meni siitä. Ja mä muistan sitten yhdessä vaiheessa, mä olin silleen, että mä en oikeasti enää jaksa tätä. Ja käveli joku 10 metriä ylemmäs suoraan ja lähdin sieltä, niin silleen mä en jarruttanut kertaakaan, niin ihan suoraan. Niin sitten tasaisella mä vaan muistan, kun siinä on 10 metrin kaari näin ylöspäin, niin siinä G-vaimot on ihan hullut. Että niinku, et nyt polvet, jos joskus, niin nyt please pitäkää. Ja sitten mä vaan niinku lähin ja sitten mä en muista mitään muuta kuin sen, että mä melkein tuun hyllylle. Ja sitten kun mä tuun alas, niin kaikilla on kädet pystyssä. Ei mä edes tajunnut siinä, että se oli niin korkea airi. Se oli 9,35 metriä. Eli siis kun se on vielä 10 metriä se kaari, niin siitä vielä 9 metriä ylöspäin. Et siitä ajattelin, jos sä tuut vaikka flatille. Kyllä mä pidin sitä maailmaa, että just
7 vuotta. Ja sitten Terje rikkoi sen jollain 15 sentillä. Mutta se teki backi kolmosen ja mä tein backi airin, niin periaatteessa mulla on vielä backi airin maailman ennätys. John White tunnetaan enemmänkin siitä, että se on niin nuoresta iästä asti ollut jo pro. Se on 23 vuotta ollut pro-laskija ja se on vasta 35. Meillä on aina kaikki sellaisia vetoja sun muita. Niin joskus ravintolan ruokaliinaan kirjoitin, että jos Sean White voittaa Antti Aution olympialaisissa, niin mä maksan sille lennot Suomeen. Ja kyllä se voitti sitten olympiakultaa. Ja mä kävin sen kämpässä, niin silloin oli makkarissa, niin silloin oli se kehystetty sen makkarin seinä. Siinä oli vieressä jotain, se kättelee Obaman kanssa ja Mick Jaggerin kanssa toisessa, se Will Smith siinä. Niin sitten se mun näpkin on siinä keskellä, niin se oli makea kunnianosoitus niin kuin mua kohtaan, että ollaan me oltu frendejä pitkään. Ja vieläkin keskustellaan siis paljon. Ei ole vieläkään lunastanut sitä. Hyvä vaan, koska se ilmoitti mulle meinaa silloin, että kai sä tiedät, että mä lennän vaan ykkösluokassa, olen vaan fuck! Burtonen on siis silloin suurin yhtiö, että jos sä pääsit Burtonen, että se oli niinku jotenkin sellainen. Sitten mä rupesin saamaan kutsuja niinku kutsukilpailuihin, X Gameseihin, Nissan X-Trailiin, European Openit ja sitten pääsi kuvaan just näitä videopartteja. Ja nehän on niinku sitten lumilautailuskeneissä se, niinku, että mistä saat sen arvostuksen, mitä ainakin mä halusin. Sitten pääsin siihen pro-tiimiin, niin se oli ihan HC. Silloin liikkui mun mielestä isoimmat rahat lajissa. Et sulla oli niinku yli 100 000 diilin, se oli aika normaali siinä. Osa tienasi yli 1 000 000 yhdeltä sponsorilta. Se on niinku aika raakaa ensinnäkin se, että sun pitää, sit kun sä pääset johonkin vaikka Burtonin siihen pro-tiimiin, sun pitää taistella koko ajan siitä paikasta, että sä pysyt siinä tiimissä. Olla koko ajan niinku mainoskuvauksissa, katalogikuvauksissa, suunnittelin customia monta vuotta analogilla, vaatteita. Siis ympäri vuoden ei ole montaa kuukautta silleen, ettei olisi mitään. Burtonikin teki varmaan noita niinku promotoureja monta kuukautta, tiedätkö? Käydään aika kaupoissa ympäri Eurooppaa, Amerikkaa, ympäri Japania. Jaetaan nimmareita, näytetään jotain, sit illalla aina bileet. Isolta screeniltä näytetään ne, se video ja sit siellä saa niinku fanit tulla tapaan laskijoita. Ja jopa niinku esimerkiksi Amerikassa ja Japanissa. Niin mun suosi oli paljon suurempaa kuin täällä Suomessa. Ylipäätänsä just ne kaikki videotourit ja kaikki, kun sä lennät bisnesluokassa ja viiden tähden hotellissa ja mustat autot kuljettelee sua, niin paikasta A paikkaan B ja näin, niin on se ihan sairasta. Millä ei ollut mitään väliä. Rahaa tuli, laskeminen oli siistiä, kellä ei ollut minkäännäköisiä huolia. Kyllähän se näkyy, että oli sit aikaa ja mahdollisuus juhliakin vähän enemmän, kun normiarki ei rasittanut. Oli siinä osittain rokkitähtielämääkin. Ainakin nuorena mulla oli silleen, että krapulas mä en saanut ikin päästää mihinkään kauppaan, koska mun teki mieli ostaa kaikki. Silleen niin kuin tiiäks, ai mulla ei ole Wii-pelikonsolia vielä tai mulla ei ole leffasarjaa vielä tai jotain, niin sanoin, käydäänkö ostaa? Käydään ostaa! Kisojen jälkeen oli aina bileet. Kyllä mä oon Japanissa juhlinut aamu 4 ja 9 ollut ensimmäinen kisalasku ja sen mä muistan vielä, mulla on se palkinto tossa, kun mä voitin sen. Big boy at night, big boy in the morning. Se oli vähän sellaista, niin kuin, missä oli seuraavat bailut ja sitten mihin mentiin laskea seuraavan päivänä. Kyllä mulla yhdessä vaiheessa oli silleen, että mulla oli kaikki piti olla kultakorut tai kultasormus tai niin kuin kello, siinä pitää olla vähän kultaa tai timantteja niin kuin laitettu siihen reunaan tai jotain. Et mulla oli sellainen, että jos mä pääsen Nissan X-Trailis Japanissa, jos mä oon 3 joukossa, niin sitten mä ostan yhden Pradan vyön itselleni, missä on krokotiilit nahkaa ja kultaiset sellaiset lohikäärmeen sellaiset, niin kuin, niin siitä tuli mun laskuvyö sitten sen jälkeen, niin kuin, että mä laskin sillä ja se ei ollut mikään ilmanen vyö sekään. Sitä vähän meni tälleesti näin, niin kuin, että sitä katsoin, ai tonne, ai tonne, ai tänne. Mun äiti aina hoisi mun rahahommat ja mä en itse hoitanut niitä ollenkaan. Sehän pääsi mun pankkitunnareilla niin kuin sisään ja ei mulla edes ollut tunnareita itsellä, vaan ne oli mun mutsilla vaan sen takia, koska sen piti maksaa laskut ja lainanlyhennykset ja tiedätkö kaikki tällaiset. Ja sieltähän välillä sit se soittikin mulle, niin kuin, että mä kattelin tuota sun tilimeininkiä, niin oot sit ollut Vegasissa. tai tiedätkö sä jotain. Mut se ei ikinä niin kuin kieltänyt, koska ne oli mun rahoja. Las Vegasissa on aina isoja bileitä ollut ja siellä oli siis noin lumilautamessut. Yksi Simon Chamberlain, mun kaveri, niin niitten kaveriporukka, niin ne oli voittanut Lotossa.
ne sitten perusti oman vaatemerkin ja sitten just siellä trade shows lanseerasi tämän Nomis-vaatemerkin eli Simon väärinpäin, koska se niiden kaverin oli keksinyt näin. Ne alkoi Hard Rock Cafe -hotellin, jossa joku sviitti oli vuokrattu. Tiedätkö, siellä on bissejä kuulereissa tosi paljon ja DJ soittamassa. Mä ajattelin, että no okei, että makeet bileet. No eihän se siihen loppunut. Sitten sen jälkeen me lähdettiin siitä, että no niin, että nyt kaikki pihalle, siellä on limusiinit meille. Poltettiin sikariin ja juotiin tuota samppaniaa siinä limusiinissa. Ja sitten mä olin, että no mihin me mennään, niin me mentiin johonkin MGM:n siihen niin kuin katolle johonkin ihan himmeeseen nightclubiin, mikä on niin kuin puoliksi ulkona. Se koko ulkotila oli varattu pelkästään meille. Et siellä oli omat tarjoilijat ja sitten tota henkivartijat. Ja se on kuulemma sellainen klubi, että sinne ei pääse kuin vaan puku päällä. Ja sitten me tullaan sinne, tiedätkö sä, ihan pipo päässä ja hupparit ja isot housut. No siinä me poltettiin sikaria ja juotiin sen koko paikan kristallit loppuun, että jouduttiin Dom Perignoniin siirtyä sen jälkeen, koska se loppui. Sen jälkeen mä olin, että no onpa makeet bileet, että onko nää tässä? Että ei, tää on vielä tässä. Sitten me mentiin Spermin Trainoon mun mielestä. Ja sieltä se vippipuoli oli kokonaan vuokrattu meille. Yksi strippari tuli mulle vaan sanoa, että hei, että tuolla on joku toinen suomalainen, että saako se tulla niin kuin moikkaa sua? Ja sitten se oli tuo Hildenin Jukka ja sitten se vielä tuli sinne. Mä arvasin, että se oot sinä. Tuli tällaista näin, kun se oli kuullut joltain stripparilta. Tämäkin on just tällainen juttu, minkä mä kuulin johonkin jenkkeihin asti. Että se oli joutunut sairaalaan, kun sillä oli sydän melkein pysähtynyt Red Bull -vodkasta. Joo, kyllä just kisan jälkeiset juhlinnat aina. Tai itse asiassa tämä oli kisoi ennen. Aaton aattona oli jo bileet, missä oli Red Bull -vodkaa, mutta se oli niinku 2 tunnin aikana ilmasta. Niin me käytiin sellaiset isot baaripöydät, niin me käytiin eka tilaa niinku täyteen se koko pöytä niitä Red Bull -vodkia. Aamulla, kun mä heräsin, mä en oikein saanut edes henkeä kunnolla. Mä luulen, että mulle tuli joku, mä join niin paljon varmaan Red Bullia ja vodkaa sekaisin, että mulle tuli kramppi, varmaan sydänkramppi tai joku se oli sitten loppupeleissä oli, mutta niin kuin, että mua sattui ihan sairaasti joka kerta, kun mä vedin henkeä. Ja sitten mä jouduin sairaalaan testaukseen tietysti sen takia, koska tiedätkö sä, mä pelästyin, että mikä homma se on. Mä nukuin sitten sen koko seuraavan päivän, että mä en edes päässyt sit siihen itse kilpailuun osallistumaan. Oli niin huono olo ja niin sellainen niin kuin toipuminen siinä, että en mä päässyt edes koko kisaan. Et se oli ehkä vähän olo. Mutta on se aika, kun koko ajan mennään johonkin ja tiiäks, kun tulee niin paljon vaikka, että on huono keli tai sitten mennään kuvauspaikalle, no ihan persuuksista. Ja Alaskas piti ostaa niin kuin aina helikopteriaika, että meillä oli, kun meillä oli 20 tuntia lentoaikaa esimerkiksi. Mutta se siis maksaa sitten paljon, että meillä oli 4 laskijaa, 3 kuvaajaa, niin se oli, olisiko se ollut 20 tonnia per naama. Alaskassa niin meillä jäi lentoaikaa yli. Oli sellainen keli, että pystyi lentämään helikopterilla, mutta ei pystynyt kuvata, että oli liian harmaata. Niin sitten siellä oli sellainen vanha veteraani Vietnamin sodasta ja sitten oli, että hei, mä voin käydä vähän ajelluttaa teitä. Ja se näytti meille kaikkea, meni solii pitkin siellä ihan miten sattui, ihan kuin olisi ollut vuoristoradassa ja yhtäkkiä lähti näin ylös ja vuoren rinne tulee tässä näin, niin sitten menee yhtäkkiä sit ihan pysty suoraan alaspäin ja me näytti niin kuin, että miten se helikopteri käyttää, kun nyt lähtisi ohjus oikealta, niin sitten koko helikopteri meni sivuun näin, tai sitten että nyt ammutaan konekiväärillä, niin se oikein hetku, se oli ihan himmeä. Mutta noi on niin aika siistejä juttuja, siis sama just siellä Uudessa-Seelannissa vaikka, niin mä olin, että mä haluan laskea ton alas tosta noin, mutta mä en tiedä, pystyykö tohon niinku jättää mitenkään helikopterissa, niin se kuski oli vaan, joo, kyllä mä tohon voin jättää. Sitten mä olin, että oikeesti. Sitten olin, joo. Se on niinku siis näin, pystysuora näin, niin se tulee yhdellä jalalla, eli sillä niinku jutulla tähän näin niinku huojuu siinä. Tässä on kallio, mihin ne propellit osuu niinku varmaan metrin päästä siitä kalliosta. Että jos se siihen kallioon osuu, niin sehän räjähtäisi se koko helikopteri tai menisi paskaksi. Niin sit siitä avaat oven näin ja hyppäät ulos, meet siihen lumeen, otat lumilaudan siitä ulkopuolella, on sellainen korijuttu. Otat siitä lumilaudalla, näytät peukkuun silleen, että menkää pois. Sit helikopteri lähtee ja sit sä vaan oot siinä, niin kun, tiedätkö, tulee hiljaisuus. Mä niin kun laitoin laudan väärinpäin, menin istuun siihen, sytytin röökiä ja kattelin ympärille. Olin sellainen, niin kun, ei vitsi, että kelaa mä oon torppiksesta ja nyt mä oon tässä. Mä muistan, kun joku tyttö joskus kysyi mut, että mitä sä haluaisit tehdä isona, niin mä muistan, kun mä sanoin vielä että ammattilaislumilautailla, että siitä tuli heti sellainen että isoin unelma. Mä piirtelin aina lumilautajuttuja, suunnittelin omia lumilautamerkkejä ja munkin mutsi on sanonut, että mä olin aika ADHD
lapsi, että se oli fiiliksessä, että kerrankin löytyi joku laji, mikä niinku vei mut mukanaan ja sit silleen niinku, kun tuli kotiin, niin oli oikeesti väsynyt, että meninkin nukkumaan. Yhtenä keväänä mun isä kysyi, että haluutko mopon vai haluutko lähteä Strynin lumilautaleirille kesällä? Osaatte varmaan arvaa, kun mä valitsin, että mä lähdin sinne Strynin leirille ja se oli taas sit sellainen lisäpotku siihen mun uralle. Et sieltä mut niinku huomattiin. Mä muistan, että se leirin vetäjä oli soittanut Burtonin maahantuojalle sen jälkeen ja sitten se Markus Arni taas sit soitti mulle. Mä muistan, että mä rupesin itkeä. Mä olin silleen, että se oli oikeasti unelmien täyttymys. Se skeittaus ja lumilauta oli se koko kulttuuri ja se musiikki ja vaatetus ja se, että se oli erilaista, niin se veti meidän koko porukaa ihan täysin mukanaan. Koko ajan tehtiin ja touhuttiin jotakin. Ja ei pelkästään lumilautailua tai lautailulajeja, vaan kaikkea muut mahdollista. Aina piti näyttää vähän jollekin jotakin, että uskaltaa tehdä vähän enemmän kuin muut. Tai pitää ottaa homma haltuun, pitää ottaa show haltuun. CKY-leffat tuli niin kuin noiden lumilautaleffojen ohella tuli aika suureksi osaksi. Mä muistan, että Heikki oli aina se, joka teki ne hurjimmat jutut. Käytiin mökkireissun yhteydessä kiipeilee, en nyt ehkä voi sanoa kallioiksi, mutta semmosia niin kuin isoja 10-20 metriä korkeita siirtolohkareita. Mulla ei ollut mitään kamoa, me jostain käytiin hakea joku köysi, joka oli loppujen lopuksi niin laho, että se katkesi siinä, kun Heikki taisi tulla sen varassa alas ja vähän tippukin sieltä. Kovin juttu, mitä muistan, niin mentiin tuolla Haltialassa autolla niin, että Heikki oli siinä auton katolla 120 vauhdissa ja se piti vaan niin kuin ikkunoinen alhaalta tälleen kiinni, se makasi siellä. Me miettii jälkeenpäin, että se oli semmoinen, että jos siinä olisi tullut joku vastaan tai jotain olisi käynyt, niin ei olisi ollut Heikki enää sen jälkeen. Ranskassa oltiin surfireissulla ja sitten oltiin sen legendaarisen surffaajan Carvin Williamsin luona asuttiin ja sitten lähdettiin käymään baarissa ja se sanoi, että mä voin heittää teidät sinne, mutta täällä on sellainen homma, että kaikki, jotka sinne tulee, niin pitää matkustaa näin. Ja Marko ja muut meidät sidottiin siis henkilöauton katolle. Ja sit se ajoi kaikkiin metsäreitteihin ja kaikkeen niin kuin ihan miten sattuu sinne baarin pihaan. Ja sitten oli se varmaan näki, kun sellainen rantabaari vielä, niin siinä on iso parkkipaikka. Niin me saavutaan sinne silleen, että meidät on hirtetty sinne katolle kaksi suomalaista ukkoa ja nauretaan ihan kippurassa. Kyllä mä luulen, että mä olin aika lahjakas lumilautailija. Mä en ollut laskenut paippia kertaakaan, mä olin vaan harjoitellut kaaria, niin sitten mä menin ensimmäisiin paippikisoihin sit Serenaa. Sitten mä olin ensimmäisessä kilpailussa toinen. Siitä näki kyllä alusta alkaa, että se on luonnonlahjakkuus siinä hommassa. Mä väitän, että se harjoitteli vähemmän kuin muut, mutta silti menestyi kisoissa paremmin kuin muut. Varmaan niin kuin yksi lahjakkaimpia laskijoita, mitä mä oon niin kuin nähnyt. Ja se oli aika niin kuin paljon parempi kuin kaikki muut. Ensitapaamista Heikin kanssa. Meillä oli varmaan monta sellaista ensitapaamista. Oli silleen, että esittelin varmaan itteni Heikille varmaan 20 kertaa. Ja se oli vähän sellainen, että niin kuin aina se oli, moi Heikki. Ei se ehkä huomannut mua. Se oli niin jo leija siinä vaiheessa. Kyllä mä kuulin monesti, että ei jaksaisi tuonne lähteä tai että tämä on ihan turha juttu tai näin, mutta sitten se oli samaan aikaan myös monesti niistä jutuista fiiliksissä, että vähän makea mennään tollaiseen tai että on kutsukisa ja hän on päässyt mukaan siihen. Mutta sitten kun se ei halunnut laskea, niin se ei halunnut laskea. Jossain vaiheessa mun muistin sellaisen hauskan tarinan Heikistä, kun se kuvasi MacDougin leffaa. Ne oli niitä isoimpia leffoja kesken kautta yhtäkkiä. Kaikki ihmetteli, missä Heikki oli. Se oli vaan kesken kautta lomalla. En kai mulle on vähän tullut aina sanomista, mutta se on se mun juttu. Se meni silleesti, että oltiin siellä Amerikassa. Sehän on niin kuin paljon niin kuin katsomista, missä on hyvä lumitilanne. Missä sataa lunta. Tarvitaan puuteria, koska siellä kuvataan niitä backcountry-hyppyreitä. Niin siellä oli siis pariksi viikoksi luvattu pelkkää vesisadetta koko Jenkkeihin. Kanadaan, kaikkialle. Niin mä olin silleen, että no en mä nyt tänne jää pyöriä, kun kaikki muut oli silleen, että no me jäädään tänne, tehdään jotain, niin mä olin, että mä lähden Thaimaahan.
Sitten mä menin sinne, sitten mä tulin takas, en ollut missannut yhtään mitään. Ei kukaan ollut saanut yhtäkään shottia ja yhtäkään kuvauspäivää. No ei ne nyt suoraan huutanut mulle, mutta kyllä ne sanotaan, että aina piti vähän puhutteluja. Se oli hyvä elämä aika hengaa siellä Jenkeissä, mutta kyllä mä niin kuin tosi nopeasti tajusin, niin kuin, että en mä ikin halua siellä niin kuin asua. Et kyllä mulla oli aina kirjat Suomessa. Aina kun laskeutui Suomeen ja oli ollut yhteydessä, että hei mä tuun tollon ja tollon, niin kyllä oli aina perhosia vatsassa. Tiedätkö sille, niin kuin, että jes, että nyt mä tuun himaan ja näkee frendejä. Ja vaikka sulla on ne kaverit sielläkin, mutta on se niin kuin ihan eri. Ja sit tuntuu, että silloin oli juhlia paljon enemmän kuin täällä Suomessa oli, koska sitten oli ne eri kaveriporukat, kenen kanssa meni niin kuin juhlimaan. Heikki oli ihan paras klubbaili. Heikin kanssa oli ihan sairaan hauska aina käydä ulkona. Meillä oli tosi paljon yhteisiä niin kuin kavereita kun musiikkialalla, viihdealalta, niin kuin sellaisia yhteisyystäviä. Juhlittiin usein ja pitkään. Me oltiin jossain ulkona. Sitten me mentiin Kimi Räikkösen Botskille. Siellä meni aika pitkään, kun me lähdettiin pois siitä sitten, niin aurinko oli tainnut nousta jo ja mietittiin, että onpas nälkä ja nähtiin siinä viikkarin laiva. Ja miettii, että tuolla viikkarin laivalla, että siellä on se aamias buffa, että olisi aika hyvä nyt. Ja siitä se ajatus lähti sitten ja 2 tuntia sen jälkeen me oltiin tosiaan helikopterin matkalla Tallinnaan. Jos on hyvä fiilis ja sellainen, niin mä halusinkin, että se loppuu. Me oltiin 2008 uuden vuoden juhlissa ja tämä uuden vuoden ilta oli aika villi ilta. Meni myöhään ja oltiin Heikillä jatkoilla. Ja aamulla heräsin Heikin lattialta, Heikki nukkui itse vieressä sohvalla siinä ja sitten rupesi vähän töniin mua, että hei, tällaisi lähteä kotiin jo, että me tullaan kohta hakea sut taksilla. Et sä muista, että me ostettiin lennot Tokioon. 2 tuntia, niin me tullaan hakea sut taksilleen. Oltiin baarissa yhden Kallen kanssa. Me lähdettiin meille jatkoille, sitten me sovittiin, että lähdetään Tokioon. Me soitettiin Tomille. Tomi on, no, voin mä lähteä. Milloin meillä on lähteä? 3 tunnin päästä. Mitä? No meillä oli sitten sellainen yksi mallimuija siellä näytti meille paikkoja, aina joka paikka vei ravintolaa ja tälleen näin. Ja mentiin johonkin klubille, sitten sieltä jonnekin vippipuolelle, sieltä keittiö läpi toiselle vippipuolelle, sitten turvamies ja tarjoilijat seisoo siinä oven ulkopuolella. Se on sellainen pieni huone, siellä oli se tyyppi. Se on sellainen levyyhtiön pomo, se joku iso herra siellä. Silloin oli sen 2 jotain ilotyttöä taisi olla mukana ja katso mua ja katso, että hei, sulla on tatuointa. Ja se oli Yakuza style. Do you wanna be an honorary member of Yakuza? Sitten friendit oli silleen, että oh, joo, katsotaan nyt mitä se on. Silleen, we just have to go somewhere and then it's okay. Mä olin vaan silleen, että joo, ei ehkä kuitenkaan. Sitten mä siinä niin aina, kun tilattiin bisset, niin sieltä tuli ne tarjoilijat silleen kontillaan, tiedäksä, ettei katso edes silmiin. Mä luulen, että sillä on vaan kontakti Yakuzaa, että en mä usko, että se on itse, tai en mä ainakaan tiedä. Se vaan tiedettiin, että jos joutuu ikinä Japanissa mihinkään vaikeuksiin, niin jos tuntee tän, niin sulle ei mitään heitä. Aina kun Heikki oli ehkä viikon tai lyhyen ajan Suomessa, niin kyllä sille sitten oli taas kaipuu lähtenytkin muualle. Jonnekin pitää olla koko ajan menossa jotain tekemässä. Kyllä tollanen niinku sitten loppujen lopuksi alkaa niinku väsyttää. Se on niinku siistiä päästä sinne huipulle ja tosi makeeta ja kiitos siitä, mutta sitten se myös on niinku tosi rankkaa, että se niinku sitä ei aina osaa myöskään katsoa sitten, että kuinka paljon se vaatii duunia ja sitten myös uhrauksia ja kaikkea. Mä muistan sen, kun Jake Burtoni sairastui syöpään ja se siirtyi vähän sivuun. Jouduttiin leikkailemaan budjetteja ja mullekin luvattiin silloin diiliä, mutta sitten 2 kuukautta sen jälkeen niin sit ne sanoi, että ei diili jatkukaan. Niin kyllä se silleen vähän niin kuin kolahti. Se oli aina ollut Burtonin miehiä, niin ei varmaan oikein osannut ajatella, että mitä tarkoittaa, että jos tippuu pois siitä. Ja Heikki oli aina muuten oli tosi iloinen ja hyvällä mielellä ja positiivisen kautta, mutta se oli ajanjakso, kun oli huonolla fiiliksellä. No uran loppumisessa siinä oli itse asiassa aika moniakin syitä. Et eka niin kun se ajatus se tuli oli se, kun Burtoni tiputettiin. Sitten sen jälkeen Bondi ja Weekendin kanssa oli tosi hyvä meininki, mutta sitten siinä kävi niin, että se toinen kusetti sieltä niin kun sit rahoi. Ja sitten se meni konkkaan. Sitten mun lähti ne alta. Oakley tippui ja Red Bulli tippui ja
vaikka mä niillekin olin kummallakin yli 10 vuotta tiimissä. Ja se oli niin kuin vaikein kohta silleen varmaan elämässä, kun se niin kuin tajusi, että se loppuu se ura. Ja niin kuin, en mä ollut miettinyt, mitä mä rupean sen jälkeen tekemään. 16-vuotiaasta laskenut työkseen lumilaudalla. Tiedätkö, siinä tuli. Mun on pakko sanoa varmaan, että oli sellainen pieni masennus siinä. Niin. Ja se pelko varsinkin siitä, niin kuin, että onko mä hyvä enää missään, osaanko mä tehdä. Mä oon kuitenkin jo yli 30 V. Ei Heikki mitenkään niin kuin muuttunut täysin niin, että se olisi vaan aina ollut alakulonen ja masentunut ja näin. Et kyllä mä näin, että se oli silti normaali itsensä, hyvän tuulinen, positiivinen, aktiivinen. Mutta sitten moni asia vaan muuttui sen elämässä, ei joutu ruveta tekemään, panostaa eri asioihin, perheessä ruveta etsiä työtä. Mä olin Helsinki Limolla, kuskasin jengiä puku päällä. Sitten mä olin performance coachina Fibacolla, tällainen hyvinvointifirma. Sitten kun menin GT-musiikkiluville, mä olin aluepäällikkönä siellä 2,5 vuotta. Se oli mun niin kuin eka oikea työ. Että sä saat X määrän palkkaa kuukaudessa, saat kesälomat, palkallinen kesäloma. Ai niin, ja sitten niin kuin, että rytmi. Siis silleen, että sulla on maanantaista perjantaihin töitä. Niin mä olin ihan silleen, että ui vitsi mitä siistiä, että kaikki on ollut tässä näin, tehnyt tällaista, että mäkin haluan tätä näin. Että nyt mä tiedän, mitä mä teen ensi lauantaina, tiedätkö, kun mä tiedän, että se on vapaa. Kuukaus siellä haukkuu. Kuukaus. Huomaan nyt, että nyt mä osaan taas arvostaa enemmän just niinku rauhaa ja tavannut Moonan ja tiedätkö, silleen niinku ruvennut ratsastaa ja on lapsia ja ei enää kaipaa sinne baareihin ja juhlimaan. Avovaimon Moonan kautta tutustuin hevosiin. Mä halusin mennä tallille mukaan ja sit rupesi niinku ymmärtää niitä hevosia. Mä pelkäsin hevosia, enkä tiennyt yhtään mitä ne on niinku aikaisemmin. Tässä on Lore. Lore on syntynyt vuonna 2005, eli se ei nähnyt mun olympialaskua. Mutta se on jo tällainen niin sanotusti vähän vanhemmanpuoleinen herra, mutta Lore on kiltti. Rupes käymään siellä mukana ja sitten niinku rupes vaan ymmärtää, että mitä siellä tallilla ylipäänsä aina tehdään ja mitä se on se ratsastus ja mitä ne on ne eläimet ja katot kaviot ja tiedätkö, siis niinku kaikki sellaiset jutut, niinku, että sä valmistaudut itse ja sen hevosen valmistelet siihen ratsastamiseen, niin se on vaan jotenkin niin magia. En mä voi verrata niinku lumilautailuun ja ratsastamista, että kyllähän tää nyt jännittää mua paljon enemmän. Tai silleen, että kyllä mä mieluummin hyppäisin jostain 30 metrin hyndästä, kun hyppäisin nyt jonkun 1,5 metrin esteen. Tai no metrinkään. En mä uskaltaisi tähän selkää kiivetä ilman kypärää. Ja mä oon niin laskenut ilman kypärää aina. Vaan sen takia, että se on ollut coolia. Ja sit mä tulin siihen tulokseen, että miksi mä nyt niin lasken kypärä pääs niin rinteessä, jos mä niin hevosenkin selässä on kypärä pääs. Se oli aluksi niin jotenkin utopistista niin kuin edes ajatella, että, niin kuin, että pystyy niin kuin hallitsemaan sellaista niin isoa ja voimakasta ja mageet niin kuin eläintä. Eka tollainen niin kuin laji, mistä on tullut niin just sellainen niin kuin samanlaiset kiksit, niin kuin, että ui vitsi, tää on mageeta. Kun sä oot tehnyt koko elämän sitä yhtä juttua ja sitten se loppuu, että mitä sitten. Että ei tää niin kuin tullut siihen, mutta kyllä, kyllä hevoset silti täytti niin kuin jonkun pienen lokeron sieltä. Ja se on niin kuin siisti, kun tää on niin kuin ihan täysin uusi kokonaan. Niin se on niin kuin pääsee aloittamaan niin kuin nollasta asioita tai uutta. Tällä hetkellä mä koulun ratsastaa enemmän, koska mä haluan eka oppia ratsastamaan, mutta kyllä mä haluan myös hyppää esteitä jossain vaiheessa, ja sehän vasta hurjaa homma onkin. Sitten kun oikeasti ne hyppää 160 sentin esteitä, niin sieltä kun tiput sellaista ja hevonen talloa päälle, niin ei ole kiva. Joo, et sä voi hyppää hyppyristä ennen kuin sä osaat laskea. Et siihen, sitä tässä just niinku, tää on niin uusi juttu mulle, että pitää niinku eka harjoitella vaan pelkästään se, että miten mä saan tämän hevosen liikkeelle näin, tai pysähtyy näin. Silleesti, että harjoittelen siis tätä perusjuttua nyt. Perusratsastamista eka. Siis mulle on jäänyt lumilautailusta niin kuin tosi paljon. Et mä oon oppinut englannin. Mä en osannut koulussa englantia yhtään ennen kuin mä rupesin reissaan, siis oikeesti. Sitten oon oppinut, tiedätkö sä, markkinoinnista, kuvaamisesta, vaatteiden, lautojen suunnittelusta. Me tuotettiin itse Cooking with Gasit, sponsorineuvotteluita. Siis niin kuin, kuka mä oon tällä hetkellä, niin lumilautailu on niin kuin tehnyt musta tällaisen.
sanotaan näin, että ainakin tämän aina tunnin valmennuksen jälkeen niin mulla on enemmän hiki kuin mä olisin ollut tunnin puntilla tai laskemassa ikinä. Mulla on niin enemmän hiki. Mä oon aivan litimärkä. Oon onnellinen tällä hetkellä elämääni. Tää on just sitä, mitä tähän elämänvaiheeseen niin haluaa. On kuitenkin ne kaverit ympärillä. On rakastava tyttöystävä. On kliseisesti koiranpentuja, rivitalon pätkä, farmariauto. Pääsee tosta noin soutelee pihasta, niin hyvä. Siis meininki. Lapset kasvaa, on terveitä, itse terve. 2002 oli irokeesi, mutta silloin mä tein sitä, mitä dikkas. Ja kyllähän mä niinku tiesin, että tää lumilautaura jossain vaiheessa loppuu ja tulee vanhemmaksi ja jotain. Ja kyllä mä aina niinku, aina halunnut tehdä sellaista, niinku, että mikä on niinku, mistä tulee hyvä fiilis ja mikä on niinku kivaa. Kyllä mä tikkaan kesällä golfista ja frisbeegolfista ja surffauksesta, mitä mä en ole vaan pari vuoteen päässyt tekemään. Ja teet se kaikkea tällaista, mutta nyt tällä hetkellä kyllä nämä hevoset on vienyt se meiningin. Että tää on niinku jotenkin, mikä on niinku tällä hetkellä siisti. No siis nyt mä oon ollut Viaplayn selostajana ja asiantuntijana lumilautailussa. Ei sitä edes tajua, että kuinka paljon sulla on sit oikeasti tietoa siitä lajista, vasta sit, kun sä pääset niinku sitä puhumaan siinä ja selostamaan. Ja Eeron kanssa esimerkiksi jutellaan tosi paljon keskenämme, niin sit niinku tajuu, niinku, että ei vitsi, että kuinka paljon oikeasti sä tiedät siitä lajista. Vieläkin Heikin irokeesista puhutaan niin kuin lumilautailusta. Irokeesi tai ei irokeesi, mun mielestä ehkä sit Heikin fronttialli vitosesta siinä ranissa ehkä puhutaan vieläkin enemmän. Se oli kuitenkin niin, kuin niin riski rani, niin kuin mitä kukaan ei tehnyt. Kun siihen aikaan niin kuin ei pyöritty niin kuin vastasuuntaan periaatteessa noin paljon, ja sit se on sellainen temppu, mistä on tosi vaikea saada vauhtia sit seuraavaan kaareen. Yleensä tuollaiset temput tehdään niin kuin viimeisenä temppuna. Ihmiset lajin sisällä tajuu ton, mutta sitten lajin ulkopuolella on enemmän jäänyt se irokeesi pelkästään. Tuossa on niin kuin kaksi niin kuin juttu. Kyllä mä reissaamista ikävöin ja niitä kavereita siellä. Se on ollut niin pitkään osa sitä meidänkin touhua Eeron kanssa. Esimerkiksi me ollaan puoli elämää melkein vietetty tuolla noin. Sitä kaipaa välillä, mutta sitä niin kuin haikailee silleen hyvällä. Sitten taas toisaalta on hyväksynyt, että se on taakse jäänyt elämää, että se ei ole enää niin kuin tätä päivää.